Kiitos kysymästä. Mulle kuuluu oikein huojentunutta ja hyvää isot urakat on tässä tämän vuoden mittaan hoidettu kolmannen naisen levy ja teikkoja ja vain elämää, sessiot ja sun muut. Että kaikenlaista on tullut puuhattua nyt sitten niinku odotellaan seuraavia haasteita. Mulla nousee lapsuudesta yksi Leena, mun vanha piirustuksen opettaja mieleen. Kai se Leena oli vanha opettaja. No mä oon viimeksi silleen huomannut olevani hyvällä tuulella yhtäkkiä. Ihan tommosesta sosiaalisessa mediassa minut kohdanneesta positiivisesta palautteesta.